ஐதி பைத்தி முன்னுக்குமா ஏ ஆவிஸ்தனுத் மித ஆமு தூபி துள்ளசான் yöllä oli metsään tullut julma tykkipatteri. Evakoiden tumma rivi tiellä hiljaa vaelsi. Selvään kuului sodan paurajan pinnassa. Epävarmuus jäyti karjalaisten rinnassa. Vartti tunti lähtöaika meille silloin annettiin. Naapurimme heinäkkärin kalliit nyytit kannettiin. Hän myi rakkaat mannut sekä kotikujan pää. Sinne kattoin päälle oma taivas länttejää. Kyyneleiden määrää en vain enää ole muistanut. Karjalaisten elon tahto ei sota suistanut. Vastaan marssi nuoret Suomen soturit. Heitä johti lapsen kasvoiset nuo vänrikit. Moni kulki silloin elämässään viime retkensä, päätä kohden vakaana kuin avistaisi hetkensä. Tietyä miehet kysyivät, et mikä matkan pää. Akunhan päästään perille, se silloin selviää. Isäntä se jätti heille vielä porsaslaatikon. Lisäsi vodka, leivän päälle särvintä vielä on. Asemalla evakoita junaan lastattiin. Virkamiesten kysymyksiin tarkkaan vastattiin. Eräs äiti sanoi, tässä on mun koko omaisuus. Viisi pientä lasta sekä vielä kahvipannuus. Aamu yöllä pieni veli syntyi junassa. Se oli ryppyinen ja vielä silmät ummessa. Lotat toivat taivaan mannaa kuumaa kauravelliä. Tahtoivat he meitä poloisia vielä helliä. Kolmen päivän päästä oltiin päätepaikassa. Karjalainen kansa seisoi huutokaupassa. Isännät kun evakoita sinne kyytiin mättivät, viisi lasta sekä äidin sinne tielle jättivät. Mekin mentiin siitä kunnan taloon asumaan. Vuoden päästä päästiin omaan mökkiin muuttamaan. Kirje tuli isältä, mie pääsen pian siviiliin. Tulikin ja kirkon viereen sankarhautaan siunattiin. Oman peltotilkkua kun äitiä esti, niin uuden elon alkamista kiurut säesti. Mie istuin pienen veljen kanssa siinä pellon laidalla. Kerroin hälle, kuinka kaunis oli kerran Karjalaa.